Tosiaan nyt me katsotaan tässä ensimmäisessä osiossa lapsia ja perheitä, minkälaisia keitä lastensuojeluasiakkaaksi tulevat lapset ja perheet ovat. Ja Martta Forssell meidän tieto-osastolta johdattelee tähän lapsia ja perheitä koskevan lastensuojelutiedon viidakkoon. Ole hyvä, Martta. No niin, kiitos. Eli jos tämä viidakko oli päivän toinen metafora, niin tarjotaan heti kolmas metafora, vähän positiivisempi ja ikään kuin hyvinvointia luovempi. Eli tänään toivotetaan teidät tervetulleeksi ajattelemaan sosiaali- ja terveysjärjestelmää ja lastensuojelua tällaisena terveyskylpylänä. Voitte ajatella Long Weekia tai Haikon kartanoa tai Naantalin kylpylää. Tällaista kylpylää, jossa on aula ja ravintola ja putiikkeja. Sinne saa kuka tahansa tulla syömään sunnuntai-lounasta. Siellä on myös näitä hotellihuoneita. Ja sitten on tämä ikään kuin varsinainen kylpyläpalveluiden osasto, jossa joka on hieman rajattu jonne ikään kuin halutaan luoda sellainen rauhallinen, rentouttava tunnelma, etteivät ne ohikulkejat häiritse. Kuka tahansa voi sinnekin ajanvarauksella ja resurssien puitteissa tulla, mutta niin, että se tunnelma tuossa kylpyläosastolla on sellainen, että siellä on mukava olla kylpytakit päällä. No nyt jos sanotetaan vielä, mitä tämä metafora tarkoittaa tässä lastensuojelujärjestelmässä. Niin me ajatellaan, että tämä aula on yleiset palvelut. Ne ovat kaikille avoinna usein, ajanvarausta sinnekin tarvitaan. Ja tässä meidän tämän päivän metaforassa hotellihuoneet ovat ne sijoitettujen lasten paikat. Ja sitten tämä kylpyläosasto on se lastensuojelun avohuolto, ne muut palvelut kuin sijoitukset. Eli puhumme tästä vasemmanpuoleisesta osasta tänään pääasiassa. Tämä aulatila on siis sitä avohuoltoa, jolle ominaista on, että se on osin odotustilaa, osin se on se, missä niitä ikään kuin kylpyläpalveluita tarjotaan. Ja tärkeää on, että siellä on tuo piste, jossa on myös joku vastaanottotäti, eli se lastensuojelutyöntekijä, joka ohjaa niitä palveluita, antaa niitä ikään kuin, tarjoaa teetä ja pyyhkeitä ja ohjaa eteenpäin. Sitten täällä nämä hotellihuoneet ovat sijoituksia ja sillä tavoin, että tämä isompi huone tässä vasemmalla kuvastaa metaforassa perhehoitoa, joka on sen tilastoluokituksen mukainen, että täällä on sekä sijoitukset sijoitusperheisiin, mutta myös ammatillinen perhehoito. Sitten on laitoshoito ja muut sijoitusmuodot, eli esimerkiksi sijoitukset kotiin tai päihdehuollon yksiköihin ja muutakin sellaista. No, nyt katsotaan lastensuojelutilastojen osalta. Meillä on uudet lastensuojelutilastot tulleet perjantaina jo vuodelta 2014, mutta tänään käydään vielä 2013 tiedoilla eteenpäin. Ja nyt jos katsotaan ensiksi tätä avohuollon osuutta, niin alle 18-vuotiaita lapsia 2013 80 000 lastensuojelun avohuollon asiakaslasta, joka on 6% alle 18-vuotiaista suomalaisista. Sijoitettuina oli 17 000 alle 18-vuotiaista, 1,6% alle 18-vuotiaista. Ja huostaan otettuna sitten vähän vähemmän, 11 000, 1%. Ja jos katsotaan näitä perhehoidon ja laitoshoidon päiviä, montako päivää siellä oltiin sijoitettuna,
niin perhehoidossa näitä oli 2,5 miljoonaa päivää. Ja laitoshoidossa puolet siitä 1,25 miljoonaa päivää. Ja tänne muussa 200 000. No sitten jos siirrytään ikään kuin sillä tavalla asiaan, että meidän oli tarkoitus puhua nimenomaan niistä lapsista tässä aamupäivällä eikä niistä rakenteista. Niin näistä avohuollon osuus kolmessa ikäryhmässä, alle kouluikäisissä 0-6, kouluikäisissä 7-12 ja teini-ikäisissä 13-18, niin avohuollossa nämä piirakan osaset on kaikki aika tasaiset. Sen sijaan sijoitetuissa selvästi suurempi osa, puolet, on näitä teini-ikäisiä. Ja vielä jos katsotaan sitä eroteltuna perhehoidon ja laitoshoidon hoitopäivien osaan, niin perhehoidossa jonkun verran enemmän on toi kouluikäiset painottuu, kun sitten taas laitoshoidossa nimenomaan nämä teini-ikäiset. No näistä avohuollon lapsista me saadaan THL:ään kuntakohtainen tieto ja se tulee ikäryhmittäin. Me ei saada tietoa niistä palveluista, mitä nämä avohuollon lapset saa. Ei me saada tietoa niistä vanhempien taustoista, eikä me saada tietoa niistä syistä, miksi he ovat saamassa niistä palveluita, joita me ei myöskään tunneta. Me ei myöskään saada sitä lapsikohtaisena niin sanotusti henkilötunnuksellisena aineistona, eli me ei pystytä näitä avohuollon asiakkaita valtakunnan tasolla yhdistämään mihinkään muihin tietoihin. Näiden sijoitettujen ja huostaan otettujen lasten osalta me saadaan tietää siis pääosin tämä luokka, minne heidät on sijoitettu ja mikä on se ikään kuin lakiperusta, onko se kiireellinen sijoitus vai huostaanotto. Ja heistä me saadaan myös lapsikohtainen aineisto, eli me saadaan henkilötunnus, joka tarkoittaa sitä, että tämmöisten kohorttitutkimusten tekeminen on mahdollista. Sitä voidaan yhdistää muuhun rekisteriaineistoon. Heistäkään me emme kuitenkaan saa tietoa sitä syytä, miksi he ovat olleet sijoitettuna tai huostaanotettuna. No nyt jos meidän on tarkoitus sitten keskustella näistä lapsista, niin tämä oli lasketut hankkeen tavoite, että meidän tarvii hankkia jotenkin tietoa siitä, ketä ne ovat ne lastensuojelun lapset. Ja lasketut hankkeessa on ikään kuin kaksi tällaista avainaineistoa, joista nyt ensin Salla Ikäheimo esittelee tämän Helsingin kaupungin peruspalveluaineiston. No niin, nyt kuuluu. Hyvä. Eli aineistona siis oli tällainen rekisteriaineisto, joka on koottu useista eri rekistereistä. Siellä on THL:n rekistereitä ja muun muassa lastensuojelurekisteriä, mutta lisäksi myöskin Tilastokeskusta, ETK:ta ynnä muita rekistereitä. Ja tässä nyt ehkä poikkeuksellista on se, että niin kuin Martta sanoi, niin henkilötason tietoa ei valtakunnallisista rekistereistä näistä avohuollon lastensuojelulapsista saada, mutta nyt tähän sit aineistoon on sitten saatu Helsingin kaupungilta nämä lapset, jotka avohuollon piirissä, eli heidät pystytään tunnistamaan sieltä. Tämä aineisto siis koostuu näistä niin kuin avo- ja sijaishuollon lastensuojeluasiakkaista ja aikaväliltä 2006-2011, eli pystytään seuraamaan näitä lapsia. Ja yhteensä sieltä tulee 15 477 lasta. Jos ihmettelette äskeisiin lukuihin vertailua, niin nämä on siis sellaisia lapsia, jotka on jo ainoista tutkimuksen vuonna 2006-2011 kuuluneet tähän porukkaan, jotka on lastensuojelun asiakkaita. Ja sitten he ovat jonain vuonna asuneet Helsingissä. Ja tässä on kaikki alle 26-vuotiaat, eli otettiin kaikki, mitä löytyy sieltä lastensuojelurekisteristä. Ja tätä on verrattu myös osittain populaatioon, joka on otettu periaatteessa samoilla rajauksilla, mutta jotka ei ole lastensuojelun asiakkaita. No, sitten meillä on toinen aineisto, tämmöinen kuin huosta. Huosta-sana koostuu sanoista huostaanoton syyt ja taustat.
Ja tätä aineistoa on kerätty sosiaalityöntekijöiltä 8 kunnasta. Ja tässä näkyy kunnat Espoo, Hämeenlinna, Karviainen, Kerava, Pori, Riihimäki, Seinäjoki ja Tampere. Ja Karviainenhan on kuntayhtymä ja Pori vuoden vaihteessa, tämän vuoden alussa, laajentui tämmöiseksi yhteistoiminta-alueeksi. Ja tässä meillä oli 7 kuukauden aineistonkeruu aika viime marraskuusta ja nyt tämän vuoden toukokuun loppuun. Ja me saimme 410 lastensuojeluasiakaslapsen tiedot, jotka sosiaalityöntekijä täytti. Ja tämä oli pääasiassa vastuusosiaalityöntekijä, joka nämä lomakkeet täytti. Ja tietoja kysyttiin, että mikä tämän sosiaalityöntekijän näkemys on tästä lapsesta. Ja hän arvioi, että miten tämän lapsen kohdalla mitkäkin asiat taustoista ja muista on vaikuttanut tähän tilanteeseen. Ja tässä koko päivän paketissa nyt aika paljon kerrotaan myös tästä osuudesta, että mitä tämä huostan aineisto ja tulokset on nyt sitten tuoneet. Ja tässä samaisessa, missä kerroin tästä huosta-aineistosta, niin ollaan kiinnostuttu siitä, että mitä juuri sillä hetkellä tapahtuu, kun lapsi on se lastensuojeluasiakas, eli ei vielä sijoitettu, ja ollaan niin kuin siinä ovella, siinä aulassa, että mietitään, että mikä on se palvelu, onko laitos, onko kiireellinen sijoitus, onko avohuolto, annetaanko tukea kotiin, niin tällaisia asioita kysyttiin sen lomakkeella. Ja tämä vielä kuva näyttää, että ei siis olla kiinnostuneita nykymuotoisesta palvelutarpeen tai lastensuojelutarpeen arvioinnista, vaan siitä, että siitä kun ollaan jo asiakkaita. Ja vielä palataan siihen, että tosiaan sosiaalityöntekijän näkemys, eli tässä ei ole kysytty asiakastietoja, vaan tämän on se pääasiassa vastuu sosiaalityöntekijän. No, eli tässä vasemmassa reunassa niin näkyy tämän huosta-aineiston ikäjakauma, ja se vastaa aika lailla profiililtaan, mitä näyttää tuolla lastensuojelutilastot sijoitetut ylintä oikealla olevaa piirakkakuvaa, eli nuoret on suurin osa siinä. Ja sitten taas tämä peruspalveluaineisto tässä keskellä, tämä rekisteriaineisto, mistä Salla juuri puhui, niin enemmänkin kuvaa sitten avohuoltoa. Tai Helsingin avohuolto ja sijoitus niin kuin on sama kuin tässä huosta-aineistossa, tuo pienten osuus. Eli hän oli Rika Rajala. Kuten huomaatte, niin me ollaan aika taitavia tekemään piirakkakuvioita ja osataan tehdä myös pylväsdiagrammeja, mutta jotta pysytte tänään hereillä ja muistatte muutakin kuin sen kylpylävertauksen, niin näiden kummankin aineiston pohjalta me luotiin 3 tällaista asiakaslasta, jotka ennen kaikkea edustavat näitä 3 ikäryhmää, mutta myös muita tämän aineiston lapsille tyypillisiä ominaisuuksia. Aatos on 4-vuotias ja edustaa tätä alle kouluikäistä ryhmää. Hän on päiväkodin mukaan syrjään vetäytyvä ja itkuinen. Ahmed, 10-vuotias koululainen, taas on täysin toisenlainen lapsi. Hän on hyvin sosiaalinen, hyvin reipas, mutta koulun mukaan myös rajaton ja ei pysty keskittymään. Teini-ikäistä meillä edustaa 16-vuotias Aino Espoosta, joka on 10 tyttö. Hän teini-ikäisten tavoin riitelee vanhempiensa kanssa, mutta viime aikoina Aino on ikään kuin kuihtumassa lähes olemattomiin niin fyysisesti kuin sosiaalisesti. Katsotaan tätä huostan eli
tätä sosiaalityöntekijöiden kyselyaineistoa, niin lähes puolet perheistä oli jonkinlaisia eroperheitä tai uusperheitä tai muuttuvia perheitä. Neljäsosa oli ydinperheitä. Tässä oli tämmöinen kymmenes yhden vanhemman perheitä, joskin heitä on toki mukana myös tuossa eroperheiden osiossa ja myös tässä muut luokassa, jossa on muun muassa ne, joilla on toinen vanhemmista menehtynyt juuri. Ylipäätään tässä huosta-aineistossa kysyttiin niitä viimeisen vuoden aikana tapahtuneita muutoksia, joita oli tosi paljon. Yleisin oli nimenomaan se, että vanhemmat ovat muuttaneet erilleen. Sitten oli perheenjäsenen vakava sairaus. Näitä uusperheeseen muovautumiseen liittyviä asioita, kuten uutta äitipuolta tai isäpuolta, sisarpuolta, uusi vauva ja myös sisaruksen muutot pois tai sijoittaminen pois ja sitten muita kriisejä. Jos katsotaan tätä Aatoksen perhettä, niin hän on juuri tällainen yhden vanhemman perheestä, eli 12% tästä aineistosta. Aatoksen äidillä on myös viimeisen vuoden aikana ollut vakava sairaus. Hän on ollut masentuneisuuden vuoksi osastohoidossa. Ja näitä vakavia sairauksia oli siis 16% aineistosta. Ahmed tulee ydinperheestä, kuten siis neljännes näistä huostan lapsista. Ja Ahmedille kuvittelimme isosiskon, joka on sijoitettu viimeisen vuoden aikana kodin ulkopuolelle perheen ristiriitojen takia. Ja näitä oli siis 6%. Aina tulee uusperheestä, eli tässä pelkääjän paikalla istuu hänen isäpuolensa, jonka kanssa äidillä on uusi vauva siellä takapenkillä. Eli se on se Ainon perheen perherakenteessa viimeisen vuoden aikana tapahtunut muutos. Ero tästä hänen isästään on siis tapahtunut jo aiemmin. Nyt siirrytäänkin tarkastelemaan näitä äitejä tarkemmin. Joo, eli rekisteriaineiston ja huosta-aineiston perusteella vähän tehtiin analyysiä siitä, että minkälaisia näiden lasten äidit on. Ensimmäisenä katsotaan Aatoksen äitiä. Aatos oli siis kuullut tuohon ikäryhmään 0-6-vuotiaat. Ja jos katsotaan rekisteriaineiston perusteella, eli sen esittelemäni aineiston perusteella, millaisia ikäjakaumia minkä ikäisiä lastensuojeluasiakkaiden äidit on verrattuna muiden lasten äiteihin, eli sellaisten lasten äiteihin, lasten, jotka eivät ole lastensuojelun asiakkaita, niin tämä muiden äitien ikäjakauma näyttää hyvin normaalijakautuneelle, kun taas sitten jos katsotaan lastensuojelun asiakkaita, niin siellä painottuu tuonne alkupäähän, eli siellä on teiniäitejä, nuoria äitejä, niin kuin tämä Aatoksenkin äiti on. Eli hän on hyvin nuorena saanut Aatoksen. Siellä voi olla ehkä jopa vähän jotain ylisukupolvisuutta, eli Aatoksen äiti on saattanut olla myöskin lastensuojelun asiakas itse. Huosta-aineistosta kerättiin myös vähän tarkemmin sitä, että mitä nämä äidit tekee. Ja huomattavaa tuossa oli se, että jopa neljännes näistä pienten lasten äideistä oli eläkkeellä tai pitkäaikaisesti sairaana. Jotain muuta kohtaan täällä hyvin suuri, koska aineistossa ei kysytty sitä, että on esimerkiksi vanhempainvapaalla. Jos katsotaan sitten Ahmedin äitiä, niin hänellä ikäjakauma ei näytä niin paljon erilaiselle kuin edellisellä Aatoksen äidillä. Eli siellä ei ehkä ihan niin voimakkaasti näy sitten tuo teiniäiteys tai muut sellaiset nuorena lapsen saaneet, mutta myöskin heistä 14% on eläkkeellä tai pitkäaikaisesti sairaana. Sitten siellä pienempänä näkyy tuo vanhempainvapaus ja muut tilat. Työttömiä oli kuitenkin lähes neljännes.
Ja vastaavasti sitten Ainon äiti, niin hänhän on työssä käyvä. Heidän perheensä muistuttaa ehkä sellaista ideaalia perhettä enemmän kuin nämä kaksi aiempaa. Eli siellä nyt sitten enemmänkin tällä teinillä on ongelmia, joiden vuoksi tavallaan lastensuojeluasiakkuus on ehkä syntynyt. Perheessä toki on muitakin haasteita, mutta enemmän sellainen työssä käyvä, hyvin toimeen tuleva perhe. Jos verrataan näitä ikäjakaumia, kun tutkittiin myös noita yli 18-vuotiaita lastensuojeluasiakkaita, eli siis jotka tämän aineiston keskivaiheilla oli yli 18 ja olivat siis periaatteessa jälkihuollon piirissä siellä tai olleet ennen täysi-ikäisyyttä lastensuojeluasiakkaita, niin ne muistuttaa hyvin paljon noita pieniä lapsia tuolta ikäjakaumalta, eli siellä vähän niin kuin enemmän poiketaan että lapset on saatu nuorena, ja kun taas nämä kaksi keskimmäistä ikäryhmää, eli nämä kouluikäiset ja teinit, niin on ehkä enemmän sitten tällaisia muuta äitipopulaatio vastaavaa. Äitien koulutusta tutkittaessa on taas sitten huomattavissa ihan selvästi se, että lastensuojeluasiakkaiden äidit on huomattavasti vähemmän kouluttautuneita. Ja täälläkin pienten lasten äidit muistuttaa noita yli 18-vuotiaiden äitejä. Lähes puolet lastensuojeluasiakkaiden äideistä, joiden lapsi on siis 0-6-vuotias, niin on pelkän peruskoulutuksen varassa. Korkeinta on peruskoulutuksen, eli se on voinut myös jäädä kesken. Toista astetta sieltä löytyy paljon myös, mutta korkeakouluasteet jää hyvin, hyvin matalaksi, kun taas sitten, jos verrataan muita äitejä, joilla on ihan pieniä lapsia, niin siellä korkeakoulutus on ylipuolella. Nämä menee aika ristiin. Pääasiallista toimintaa on myöskin tutkittu huostassa, siis tosiaan kysyttiin tätä, ja nämä olivat niitä äskeisiä ympyräkuvioita. Ja siellä tosiaan on huomattavissa erityisesti tuo työssäkäynti tuolla 13-17-vuotiailla, ja sitten nämä eläkkeellä ja pitkäaikaisesti sairaana olevat täällä pienissä lapsissa. Jos taas rekisteristä katsotaan, niin keskimääräisesti 6 vuoden aikana 0-6-vuotiaiden äidit oli 8 kuukautta työttömänä ja 7 kuukautta toimeentulotuella, kun taas vastaavat luvut muiden äitien osalta oli työttömänä 2 kuukautta ja toimeentulotuella alle 1 kuukauden. Lastensuojeluasiakkaiden 13-17-vuotiaista äideistä eläkkeellä oltiin 5 kuukautta, kun taas sitten niistä, joiden lapset eivät olleet lastensuojeluasiakkailla, niin eläkkeellä oltiin vain 1 kuukausi. Ja myöskin lastensuojeluasiakkaat näytti olevan pidempään äitiysvapaalla tai vanhempainvapaalla, eli he olivat 17 kuukautta, kun taas vastaavasti sitten muut äidit 11 kuukautta. Ja tässä rekisteriaineistossahan ei sitten päästy ollenkaan isiin kiinni, eli oltiin pelkästään äitien tietojen varassa, koska syntymärekisterin perusteella pystytään yhdistämään vain äiti lapsen tietoihin. Mutta huostassa sitten kysyttiin myöskin tätä isän tietoa, että minkälainen, mitä isä teki. Ja oikeastaan sieltä nyt tuloksena on se, että suurin osa isistä on töissä, eli yli puolet on töissä, työttömänä toki aika paljon myöskin. Mutta enemmän toki töissä kuin äidit, ja eivät sairastaneet ollenkaan niin paljon kuin äidit. Ei tietoa palkkinetta aika suurelle, eli isistä ei myöskään lastensuojelussa välttämättä ihan hirveästi sitten ole tietoa. Sylviä kertoo sitten vähän perheistä lisää. Joo, eli kun katsotaan näiden lasten perheitä, niin Aatoksen perheessä äidillä on peruskoulutausta, ja hän on työkyvytön. Isä ei ole mukana siis kuvioissa, ja perheessä on huono taloudellinen tilanne, ja perheessä saadaan toimeentulotukea. Ahmedin perheessä puolestaan äiti on työtön ja kotona lasten kanssa. Isä sen sijaan on töissä, mutta Ahmedin isän työ ei vastaa koulutusta,
Työllistymisen haasteena on kieliongelmat Ahmedin isällä. Mutta perheessä on kuitenkin kohtuullinen toimeentulo. Ja Ainon perhettä katsottaessa molemmat vanhemmat käyvät töissä. Äiti on hyvin kiinnittynyt työelämään ja myös isäpuoli on töissä ja perhe on keskituloinen. Ja kun katsotaan tämän huosta-aineiston perusteella näitä pylväitä lasten asuinperheen taloudellisesta tilanteesta, niin koko aineistossa hyvin toimeentulevia oli 18% näistä lasten perheistä, kun taas huonosti toimeentulevia noin puolet, 49%. Ikäryhmittäin tarkasteltuna pienten lasten eli näiden 0-6-vuotiaiden perheissä taloudellinen tilanne on huomattavasti huonompi kuin teini-ikäisten perheissä. Ja näiden pienten lasten perheissä jopa 65% onkin huonosti toimeentulevia. Ja monissa näistä huosta-aineiston perheissä on myös saatu toimeentuloa. Ja tässä on kysytty myös toimeentulotuen saamista 12 edellisen kuukauden aikana. Ja myös näissä on nähtävissä sama kuin tuossa perheen taloudellisessa tilanteessa. Eli pienten lasten perheissä on saatu muita ikäryhmiä huomattavasti enemmän toimeentulotukea. Ja 70% 0-6-vuotiaiden perheistä on saanut tätä tukea. Ja tuolla näkyy myös violetilla sitten toi ei-tietoa-palkki, joka kuvaa toisaalta sitä, että aina tieto toimeentulotuen saamisesta ei välity sosiaalityöntekijälle. Ja Rika jatkaa perheiden tilanteesta. Eli ollaan edelleen tässä huosta-aineistossa ja ollaan siinä sijoituksen ovella, eli että tarvitaanko sijoitusta vai ei. Ja sosiaalityöntekijät kuvasivat tätä tilannetta niin kuin montaa kautta, ja nyt seuraavaksi esitellään sitä, että mitkä olivat ne vanhemmuudessa olevat tekijät, jotka vaikuttivat siihen, että lapsi on tuossa lastensuojelun asiakkaana, ja mietitään hänen palvelukohtaansa, että mikä se sitten on. Ja tässä sosiaalityöntekijät vastasivat muun muassa semmoiseen kysymykseen, että mitkä ne tekijät on tässä kulttuurisuudessa, eli onko lapsen lastensuojeluasiassa erityistä merkitystä lapsen ja perheen kulttuurisen, etnisen tai uskonnollisen niin kuin tilanteen kohdalla siihen, tai mitä ne vaikuttaa, niin sosiaalityöntekijät kuvasivat sitä näin, että perheen vanhemmat on asettaneet nuorelle erittäin tiukat rajat, ja sen takia nuori on ajatut törmäyskurssille Suomeen muuton jälkeen. Ja myöskin niin, että kulttuuritaustasta johtuva suomalaisen lastensuojeluprosessin hahmottamisen vaikeus ja kielivaikeus, ja tarvitaan tulkkia, jotta perheen kanssa voidaan asioida, niin aika monessa näissä 410 lapsen niin kuin tiedoissa, mitä sosiaalityöntekijät antoivat, niin oli tämä kulttuurisuus jollain tapaa esillä, että mietittiin, että mitä sen kanssa tehdään, ja ei aina ollut sosiaalityöntekijällä tukea siihen, että onko tulkki käytettävissä tai että onko tietoa siitä kulttuurista, ja se on sitten yksi haaste tässä heidän työssä. Ja tässä vielä näkyy prosentit siitä, että mikä on tuo kulttuurinen osuus ja mikä on etninen taustan osuus ja uskonnollisen taustan osuus. Ja jos miettii kunnittain, niin Espoossa tämän kulttuurisen taustan osuus oli kaikista suurin ja Keravallakin yllättävän suuri, mutta sitten taas esimerkiksi Karviaisessa paljon pienempi. No, tässä mennään nyt sitten sosiaalityöntekijät arvioi myöskin, että mitä ne vanhemmat ja mikä heillä oli se kasvatustyyli tai muu heidän ongelmatiikkansa siellä taustalla, niin tässä Aatoksen perheessä oli köyhyyttä ja yksinhuoltajuutta ja uupumusta, myöskin osaamattomuutta. Ja perheväkivalta tai sen uhka, niin vaikka äiti oli nyt yksinhuoltaja, niin Aatoksen isä oli käyttänyt jonkun verran väkivaltaa silloin, kun pariskunta oli yhdessä saman katolla. Myöskin päihteiden käyttö tuli esille ja lisäksi mielenterveysongelma tällä Aatoksen äidillä. No, Ahmedin perheessä puolestaan vanhempien uupumus, kasvatustyyli ja sitten
täällä Ainon perheessä. Myöskin uupumusta, joka tuli tosi usean lapsen kohdalla esille muutenkin tässä aineistossa. Sitten myöskin kasvatustyyli ja sitten uusperheen vuorovaikutusongelma ja päihteiden käyttö. Tässä vielä näkyy sitten prosentteina nämä samat. Eli vanhemman uupumus ja jaksamattomuus on tosi paljon esillä. Yllättävää sitten myöskin on tuo perheväkivalta ja sen uhka, että jos miettii, että sitä on lähes puolessa, että se jonkun verran, edes jonkun verran paljon, ja, mutta jos ajattelet, että ei lainkaan, niin kyllä sen toivoisi, että se olisi isompi tuo ei lainkaan osuus. Tässä sitten vielä vanhempien ongelmallinen käyttö siellä lapsen tilanteen taustalla, niin alkoholin käyttö. Tässä kyselypatteristossa otettiin erikseen huumeiden käyttö ja alkoholin käyttö, niin tuossa, jos miettii ne yhteensä, niin kyllä sit palkki kasvaa vaan, kun lisätään se huumeet tuohon alkoholin käytön yhteyteen. Sitten sosiaalityöntekijät olivat itse muokkaamassa meidän kanssa tätä lomaketta, ja he toivat esille, että olisi mielenkiintoista myös huomioida tämä kohta, että miten vanhemman nämä addiktio-ongelmat ja some- ja peliriippuvuus tässä näkyvät, ja kyllä ne hieman siellä esille tulevat. Sitten tässä on tästä Helsingin rekisteriaineistosta vielä näkyvillä äitien diagnoosit, ja tässä nämä ikäluokat menee muutoin samoin kuin tuossa huosta-aineistossa, mutta tässä näkyy vielä tuo 18-vuotiaat. Ja nämä tautiluokitukset on otettu tuolta ICD-10, ja tässä näkyy, että tartunta- ja loistauteja, niiden osuus, ja tässä olen maalannut punaisella tuon, mikä nousee enemmän esille, eli tässä on kaksi riviä, tuo ALS tarkoittaa, että ne äidit, keillä ei ole lapsia lastensuojeluasiakkaana. Ja LS puolestaan tarkoittaa, että sellaiset äidit, keillä on lapsi, yksi tai useampi lapsi tulee asiakkaana. Ja tartunta- ja loistaudet tosiaan tulee tuossa esille reilusti enemmän kuin mitä näiden kohdalla, keillä ei ole lapsia siellä lastensuojeluasiakkuudessa. Myös tuo psykiatrian osuus on huomattavasti suurempi tässä lastensuojelun asiakasäideillä. Samoin vammat ja myrkytykset tulee esiin, ja tässä voisi nostaa sen, että onko niin, että heidän elämäntavat on hyvin tapaturma-alttiita tässä kohdin. No niin, sitten me päästään lapsiin. Ja tässä on edelleen nämä kolme eri ikäistä tyyppilasta. Mutta se, mitä me haluttiin katsoa, että ei pelkästään, että mitä ongelmia on, niin me selviytymisresilienssitutkimuksesta koottiin, että mitkä on auttanut lapsia, minkälaiset asiat ja toimintaa kuvaavat seikat korostuu. Ja siellä tulee sitten myös myönteistä. Lähes 40% näistä lapsista sosiaalityöntekijät arvioi, että he ovat hyvin sosiaalisia. He ovat rohkeita, hyväntuulisia, kognitiivisesti kyvykkäitä ja motorisia. Ja tässä ne nyt on, näitä adjektiiveja on esillä sitten näiden lasten eri ikäisten osalta. Joka kolmas oli selviytyvä. Laita se, kun mä en osaa tuota. Ja oma-aloitteinen, mutta sitten yli 40% tästä koko aineistosta oli tätä rajatonta käyttäytymistä, mikä tuossa nyt sitten enemmän on ollut tämän kouluikäisen pojan kohdalla. Ja tämä kympin tyttö on sitten näiden muiden pulmien kanssa tekemisissä. Nyt tässä on kuva siitä, että mitkä tämän koko aineiston osalta, eli minkälaista ongelmallista käyttäytymistä sosiaalityöntekijät hahmottaa paljon, ei lainkaan lasten tilanteessa
silloin, kun se sijoitus on kynnyksellä. Ja tietenkin tässä on vauvoja, jossa sitten luetaan noita niin, että alkoholin käyttöä ei lainkaan, niin todennäköisesti on sitten siellä pienten lasten osalta. Mutta että kiinnittää vahvasti huomiota se, että näin lähes 40% prosentilla on psyykkistä oireilua paljon. Ja sitten jos siihen vielä lisätään, että sitä on vähän, niin yhteensä on 65% näistä lapsista. Väkivaltaisuutta lähes 20% paljon. Ja otaksä seuraavan, niin mutet nuoruuteen liittyy erilaisia asioita ja me haluttiin tuossa sitten hakea myös, että mitä on tämmöistä yleisempää identiteettiin liittyviä tekijöitä, joita selvästi on. Nuori etsii, se Aino etsii itseensä ja on vaikeuksia toverisuhteissa ja vertaissuhteissa, kiinnittymisessä porukoihin. Mutta eniten 70% on jonkin verran kuitenkin ristiriitoja vanhempien kanssa. Ja se liittyy, mitä Martta tuossa alussa kertoi, että teinin elämään kuuluu olla välillä vähän eri mieltä. Mutta että miten ne ristiriidat on ja mikä se asema, lapsen asema uusperheessä on siinä tilanteessa, on sitten se, mikä näkyy näissä aika paljon. Ja silloin, kun me tätä tehtiin työntekijöiden kanssa ja mietittiin, että mitkä on sellaisia asioita, jotka nousee, niin tämä asema uusperheessä oli juuri silloin vahvasti keskustelussa ja haluttiin sitten nostaa se myös tänne, että kuinka paljon näiden tilanteiden taustalla on se, että lapselle ei ole tilaa siinä uudessa perheessä. Ja kyllähän siellä sitten semmoinen 25% oli, niin kuin, että se kysymys oli esillä. Ja tämän mä halusin tähän siksi, että kun tässä jo koko aineistossa on 28% lapsista alle kouluikäisiä, mutta kuitenkin tämä koulunkäyntiin ja opiskeluun liittyvät vaikeudet on taustalla todella paljon, että siellä ei lainkaan kouluun liittyviä ongelmia, niin on 35%, eli vähän enemmän kuin se alle kouluikäisten osuus. Että tämä koulun asia on merkittävä. Ja lapsuuteen nuoruuteen, eli väliyhteenveto, on tosi paljon muutoksia lasten arjessa. Ne on näitä perhekuvioihin liittyviä muuttamiseen, ihan asunnon muuttamiseen. Ne kuvaa lasten arkea. Ja sitten huoli varmaan teilläkin tässä kuunnellessa on jo kysymyksiä nousee, että mitä on nämä alle kouluikäisten lasten perheiden tilanteet, että ne pysäyttää. Se vaikuttaa siltä, että tämä huono-osaisuus on todella kasautunut ja mitkä keinot meillä sitten on siihen. Että Marina tuossa kysyi, että miten jakkaroita tähän tehdään, että mitä on se perustoimeentulo, se monipuolisen työllisyyden ja kiinnittymisen keinot meillä, annetaan jakkaroita ilman, että leimataan. Mitä on semmoiset yhteisölliset tilat tai kohtaamispaikat sinne arkeen, jotka kiinnittää siihen sosiaaliseen tukeen, mitä nämä perheet tarvitsevat silloin, kun ne kuitenkin on aika yksinäisiä ja eristäytyneitä silloin, kun ne ongelmat tulee päälle ja tulee häpeätä ja tulee muuta. Ja että kun on alle kouluikäisten lasten vanhempien koulutustaso on alhainen, että miten me tehdään siinä, että me millä jakkaroilla tätä vahvistetaan, että saadaan se suojaava koulutus, opintopolku. Mutta kaikesta huolimatta, niin se, että miten lapset reagoi, miten lapset selviää tai näyttäisi selviävän, niin siellä on niin paljon niitä myönteisiä selviytymistä viittaavia käyttäytymisen tapoja. Se on tietenkin asia, jonka takana voi olla muuta, mutta että lapset on erilaisia. Näitä tämmöisiä samansuuntaisia tuloksia on saatu aikaisemminkin näistä rekisteritutkimuksista ja Heikki Hiilamo on ollut tekemässä ahkerasti erilaisia
Ja ollaan yhdessäkin tehty joskus Kelan perhepiirissä kirjassa niitä ihan ensimmäisiä, että mitä on näiden lasten, jotka on sijoitettu tiettynä vuosina, heidän perheiden tilanteet ja mitkä on sitten näiden lasten tilanne nuorena aikuisena. Heikki on jatkanut monessa suunnassa ja myös pohjoismaista rekisteritutkimusta ja on hyvin tunnettu ja arvostettu sosiaalipoliitikko ja ehtii paljon kirjoittamaan ja kulkemaan ja kantaa ottamaan ja vaikuttamaan. Ja nyt mä kutsunkin Heikin tänne kommentoimaan. Ole hyvä.